neljän vuoden päästä, tämä on nyt, ei ole se, mitä mä toivon, että tapahtuu, vaan se, mitä mä pelkään tapahtuu. Neljän vuoden päästä ollaan vielä pahemmassa kuin nyt. Me ei vieläkään tajuta, kuinka syvä tämä meidän ja mistä tämä kriisi johtuu. Tässä oli hyvä juttu Business Insiderissa vähän aikaa sitten, jossa oltiin sitä mieltä, että Suomen talouden kriisi on erilainen kuin mikään aikaisempi. Että vähän vastaava on Japanin tilanne. Eli väestö ikääntyy, työn määrä pienenee ja tuottavuus ei nouse. Niin silloinhan kansantalous supistuu. Ja vaikka sä teet mitä, niin sä et saa sitä nousemaan sieltä. Et ainoa tapa, jolla, tai on kaksi tapaa, sori, ei ainoa, on kaksi tapaa. Toinen on löytää jostakin 20-30 000 kielitaitoista koulutettua maahanmuuttajaa vuodessa. Ja toinen on sitten se, että me ruvetaan käyttämään näitä uuden tekniikan mahdollisuuksia tosi ennakkoluulottomasti tuottavuuden nostamiseksi. Silloin ei kysellä sitä, voi voi, mitä mun työpaikalle tapahtuu, jos tänne tulee tekoäly. Vaan ollaan silleen, että jee, mun työpaikka meni. Mitä mä voin tehdä seuraavaksi? Koska tämä on ainoa tapa, jolla minä esimerkiksi tuun pääsemään joskus eläkkeelle. Koska tämä maa ei muuten selviä tästä meidän eläköitymisestä. Jos vuoteen 2030 mennessä meillä on kaksinkertainen osuus väestöstä yli 65-vuotiaita verrattuna vuoteen 2008. Me ollaan nähty vasta tämän kriisin alku. Vaatimaton alku. Ja jo ennen kuin me hyväksytään se kriisin todellinen syy, että tämä ei ole vaan nyt joku Euroopan velkakriisi, niin me ei osata tehdä oikeita toimenpiteitä sen torjumiseksi. Ja sen takia mä luulen, että tämä vaalikausi menee vielä tässä opiskellessa. Ja ehkä seuraavalla sitten uskalletaan ryhtyä niin radikaaleihin toimenpiteisiin, mitä tämä vaatii. Sitten kun on pakko. Joo, suomalaiset on hirveän hyviä tekemään asioita, kun on pakko. Mutta hiivatti soikoon, kun se joskus ottaa koville sinne pakkoon pääseminen.